Hei, tulkaa huomenna kamppiin, että terve vaan. Nimittäin. Terve vaan. Juhan Naamantilla ilmestyi tämmönen tämän päivän Metro-lehti, josta löytyy tämmönen. Kampin syksyn avaus, siellä on meidän kuva. Sit siellä kerrotaan, että me soitetaan tuossa 17.30. Ja sen lisäksi täällä on tämmönen, että poikabändit Madcraft ja Dawn jakavat nimmareita. Kello 18, eli se tarkoittaa sitä, että huomenna Kampin E-tason keskiympyrässä soitetaan, Juha soittaa meille akkaria ja teille myös. Tosiaan E-tasohan on se alinkerros, mistä ne bussit aivan lähtee. Ei se, mistä lähtee ulkomaan bussit, eli niinpä pelkästään ne, mitkä lähtee Espooseen. Espoon bussit lähtee siltä tasolta sinne. Se on myös se taso, mille metro tulee. Sitten siellä tavallaan soitetaan 17, niin kun siis noussaan portaita ylös, niin se tulee siinä. Soitetaan 17.30 ja 18 heti keikan jälkeen lähdetään vitoskerrakseen meet and greetiin. Ja meillä on siellä, mä voin näyttää mitä siellä tarjoillaan teille. Tarroja ei saanut jakaa, ja sanottiin, että jotain jaetaan. Niin jaetaan tämmösiä hienoja mädäriflaikkoja. Näihin saa sit pyytää nimmareita ja kaikkea, käytiin nostaa jopa tussit ja toivon mukaan muistetaan ottaa ne sitten huomenna mukaan. Mutta hei, huomenna Kamppi 17.30, olkaa siellä, tai muuten olette ihan pihalla. Nähdään siellä, moi.